Päivää, että pätkähti. Mun nimi on Eero Syrjänen ja tänään on 11. kesäkuuta. Kello on 16.38. Ja tuossa Tausareisinkin soitteli jokunen aika sitten, että täytyisi lähteä Salon miittiin vähän ruopimaan. Se on nyt tämmönen ensimmäinen vieras miitti tälle kesälle tässä meikäläisen miittikiertueessa. Ja on auto pakattu. Menossa on mukana Kawasaki ja Minirossi. Kawasakiin mä oon sorvaillut taas valot ja rekisterikilven kiinni, niin sillä voi ajella noita siirtymiä. Ja täytyy Tauskin kotari vielä napata kyytiin. Ja sitten ei muuta kuin Saloa kohti. Miitti alkaa siinä kuuden maissa, mutta mä en oo ihan varma, että keritäänkö me siihen. Tauskilla oli jotain menoa, mutta sinne olisi tosiaan tarkoitus tänään lähteä vähän kikkailemaan ja katselemaan, että mikä siellä on meininki. Älyttömiä on. Otan gumia tänään tällä. Ei tää oikein jaksa polttaa gumia. Pomppiiko? Tää on vähän... No se on vähän tyhmää muutenkin polttaa paikallaan gumia.
että pojat lähtenyt oikein kiertueelle. Ajateltiin aloittaa tää meidän miittikiertue tällä Salon miitillä. Se on ihan hyvä. Aloitusmiitti vähän on. Unnelma pienetty. Näytätkö Eero vähän, miten ne minirokki oikein pyörii? Jotenkin lähtee kauhean huono. Tämän jälkeen on ruokatauko, mutta sen jälkeen vaihdetaan suoraan. Siellä on vähän parempi asfaltti. Siellä on parempi pyörittely. Niin, niin. Yks tilanne huudet, yks KPL tilanne, loppu lappu. Niin loppuu. Sano kolmielle terveisiä. Very nice. Käykää tilaa YouTube. Ensimmäinen suora on päihitetty. Ei oikein meinaa lähteä. Ei oikein lähtenyt mullakaan. Käsi tosi huono. Tultiin huonoon aikaan tähän miettiin, kun heti alkoi ruokatunti, kun päästiin perille. Se on vähän. Onks lähtenyt mankista kilvät? Mulla ei vitu, mankista on lähtenyt kilvät. Mankista on lähtenyt kilvät. Siellä oli joku iso moottori oikein. Oo. Mulla on ainakin iso vena kannassa. Jumala auta. Ja sä sanoit, että täällä ei poliisa. Mä sanoin, että täällä on aina poliisa. Yks KP-lamppari.
voi vielä mun perse. Tää jumalauta tapahtuu. Joo, tapahtuu. On menoo. Niin kuinka kauan. Very nice.
mitäänhän tästä kamerasta ei varmaan näe, mutta ainakin ääni kuuluu. Se on laakista. Laakista. Sulla on vähän pintaa. Se oli muuten tosi hyvä, mutta mä veikkaan, että tästä kamerasta ei näe yhtään mitään. Se voi olla, se voi olla näin, mutta... Nyt on Salon miitistä selvitty takaisin kämpälle ja oli kyllä yllättävän hyvä miitti, vaikka me ei nyt kauan siellä keretty ajeleenkaan. Ensimmäiselle suoralle kun päästiin, niin siinä hetken aikaa oltiin, niin sitten tuli 1.5 tunnin mittainen ruokatunti. Ja sitten tää jälkimmäinen suora, mihinkä mentiin, niin siellä alkoi olla aika kovaa meininkiä. Eihän sillä porukkaa sillä aivan älyttömästi ollut, mutta olin kyllä siitäkin positiivisesti yllättynyt, että noinkin paljon oli porukkaa. Asiallista jengiä ja homma toimia, kumipaloja, kallisarvoista kalustoa pistettiin remonttiin. Vaikka en nyt vielä ole paljon kerennyt miittiä ja kiertelee, ja toi oli ensimmäinen vierasmiitti tässä tän kesän miittikiertueessa, niin oli yllättävän hyvä reissu. Homma toimi hienosti, very nice. Vaikka siinä meinas olla ensimmäisen suoran jälkeen vähän virkavalan kanssa ongelmia, siinä lähti muutamalta mopopojalta kilivet ja kortit ja tuli pientä sakkolappua, mutta kyllä se siitä sitten virkavalta katosi sille jälkimmäiselle suoralle johkiin ja saatiin siellä ruopia ja repiä rauhassa menemään. Mutta kyllä tämä setti alkaa tältä erää olemaan tässä. Heittäkää kommenttia, mitä mieltä olitte videosta. Tilatkaa mun YouTube-kanava, menkää seuraa mua Instagramissa ja Snapchatissa ja näihin kuvia tunnelmiin. Kiitos, hei!